Tehän menette pian eskari, eikö? Joo! No, mitä te sitten, kun te olette kouluista, kaikki koulut käynyt, niin mitä te haluaisitte tehdä työksenne? Onko teillä jotenkin sellaisia, mikä teillä olisi joku unelma-ammatti? Armeija! Mä tuun laulajaksi. Mäkin meen laulajaksi. Rumpuja soittaa. No teillähän on bändi jo kasassa. Niin, mäkin meen. Mä aion me olla eläinlääkäri. Eläinlääkäri. Ja mä aion mennä armeijaan kouluun opettamaan. Armeija ihmisiä. Tiedätkö mitä? Robin on hetkeksi lopettanut, koska se on mennyt tonne. Minne se oli mennyt? Ihan kikluun. Ei mennyt. Vaan armeijaan se on mennyt. Se on mennyt armeijaan. Ai joo. Ei arva, mulla on Robinin vanha biisi ja punkka. Punkka, pum punkka. Laulajista. Ketkä teistä tuli laulajia? Musta. Ja mä soitan vähän. Soitaksä? Millä te soitatte? Kitaralla ainakin. Samoin minä. Minäkin. Mitäs eläinlääkäri? Eläinlääkäri heitä hoitaa kaikki eläimiä. Mitä kaikki eläimiä? Mikä on sun suosikki eläin? Lissat ja koirat ja liskot. Lissat ja koirat ja liskot? Joo. Okei. Okay. Oletko sä kohdallista mennä armeijaan? Joo. Okei. Okay. Mä en ikinä mene armeijaan. Kerro vähän, mikä sä haluat se armeija olla. Pomo. Pomo? Niin. Ihan mä tiedän, mitä tehdä. Niin. Mikäs Batman-miehi? Mikä ammatti sä haluat olla? Palomies. Palomies? Ja mä tuun poliisiksi. Ja mäkin tuun poliisiksi. Mäkin! Mä oon palomies. Mikä takia palomies olisi kiva ammatti? No kun sä sammutan tulipalloa. Niinpä! Mäkin kato, minkä mä löysin. Ja sä ottaa roistoja kiinni. Ja mäkin otan roistoja.